henkilövahinkoja ei ole tässä onnettomuudessa tullut, että vahingot on kohdistunut nyt eläimiin ja omaisuuteen. No tässä pihapiirissä on 3 tämmöistä suurta sikalarakennusta ja sitten muuta maatalousrakennusta ja ainoastaan 1 näistä sikalarakennuksista on tuhoutunut, että siihen on saatu palo rajattua. Eikä muuta omaisuutta ei ole mennyt? Tällä hetkellä ei ole muuta omaisuutta mennyt. Varmistellaan varmasti aamuun asti, huomiseen päivään asti ja aamulla sitten selvitellään poliisin kanssa mahdollista syttymissyytä ja tutkitaan aluetta ja sitä kautta sitten vahinkojen laajuutta.